Tuli kysyä, mitä vittu se kolistelee. Siinä ei ole tähän tapahtu tai mitään. Että... ei tää pysty edes nukkuu. Mä oon 10 HP, mä peittää vähän ventissä. Oot mut vähän meni. Ovi. Vittu se on kuunnellut sillä ovella. Tai se pommi oli siellä takana. Mitä täältä? Mitä vittua? Se hiipi. 984. Ootteko käsin muuta vastaan, mutta se hiipii paikalle. Ei! En mä kusin noin pahasti. Alapi mä löys. Lontopuskuja tämmäs kusineet. Taisin ampuu selkään. Meni pullosta ohi. Miten sulla oli 35 huumetta? Mitä se on mahdollista? Pahasti? Rossas. Eikä. Vittu sä tohon sataan. Mä pelaan nyt tosi huonosti. Tässä on... Sami heittää naat ihan päin vittuja, mut ise itelleen vaan. Prrrr, se jäi tuonne. Levämieri siis. Eiks se niinku jäis? Siis kyllä mä sitäkin oon nostanut niinku pikkuhiljaa. Joo. Vittu mikä rundi. Ei vittu kaasti! Jumalauta. Vittu kaasti Pekku. Ai se olit sinä! Miten miu dinkkas mut, miten mä en kuollu? Miten ihmeessä mä en kuollu? Mä kerran siirryin, sä niin takas eteen, pisti toisuus. Ihan peräkkäin vaan ding ding. Oppi paha. Niil on nyt eko. Varotaan vähän. Mä tarvin aseen. Mä voin droppaa. Mä niin jo, mä niin jo, mä niin jo, mä niin jo. Ja sitten puhutte niinku tilti arvostelijat. Vastatelo jatkuivat osta alkuun. Loispa tilttejä vielä. Sillan alle. Tää on vähän tämmönen erilainen peli. Ja tälle pelille me annamme 5 pistettä. Dialogi käy puuduttavaksi, sillä sitä ei ole. Helvetti, tää tapahtuu. Mä etkään kaukkaa. Tää on niinku kollektiivinen älykkösmäärä laskenut. Sit vaan... ei sinne pysty. Ei sinne. Peimani. Kokeilu. No ei, mut mä oon kattonut videoita, missä sanotaan, että... tai siis pro, noita pro-pelejä, missä on sanottu, että sinne ei pysty. Olen kattonut videoita, missä sanotaan. Mä en usko sitä. Donald Trump kertoi minulle. Juuri tästä pelistä en tiedä mitään. Katsoin näitä videoita. Uski sä. Ampuu kokoava. Nää. Mä olen mennyt. Hetkonen, CT, perkele! Longin päässä on saavi. Perin. Pommilongi. Meni ovi jäi. Avi sinne vaan sen. Longi vaan sen. Perkele, kaks AVP:tä! Noni, pika longi oli. Long. No. On yks HP. No. Oi, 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 oi. Nyt oli kyllä likasta. Miksi Jani sun tähtäimestä puuttuu pala? Sä oot se puuttuva pala, niin XD. Mitä? Tolle se biisi meni. No vaikka silleen sitten. Nyt on nopein esiintyminen. Nyt meille esiintyy Jami. Tulevan lauva. Sä oot se puuttuva pala, XD. Ja uploadit. Mä oon tunnan peruskoulu laulukoe. Joo.